Hyvää hiljasta hetkiä teille kaikille. Marjalle, Lintalle, Meks, Serle, Haaprata autokoulu, Lapijärveä, Josko Raamatkoulu, Pastorikoulu, Haaprata lähihoitajakoulu, lastenhoitajakoulu, Omaispätevysloja, Oulu puolesta pitää rukoilla, Helsinki, Tampere, Jyväskylä, Kokkola, Raahe, Turku, Seijoki, Kokkola. Hyvää hiljasta hetkeä teille kaikille. Toivoo Marko. Hyvää kello keskiviikkoa ja hyvää aprillipäivää. Aprillia, syösilliä, joku makula vetä päälle. Tänään on yriväinen kokous jossakin seurakunnassa. Aprillia, kuravettä päälle. Heippa!